Sano heinaksu. Multa kysytään tosi paljon, että hei Jusu, mitä syötät linnuille? Syökö linnut siemeniä? Joten mä päätin tehdä tämmöisen mahtavan videon, missä mä näytän suurin piirtein, mitä pitää tehdä joka päivä, jos hommaa jotain lintuja. Tietysti tää ei ole mikään full guide, että teidän pitää vielä kirjoittaa www.google.fi ja lukea linnuista enemmän, jos te olette oikeasti hommaamassa lintuja. Ja sitten mä vastaan joihinkin teidän lintuaiheisiin kysymyksiin. Ensinnäkin, vaikka sulla ei olisi tasainen unirytmi, niin linnuilla pitää olla semmonen. Linnut on siitä hauskoja, että ne hiljenee ja menee nukkumaan heti, kun huoneessa on pimeetä. Eli kannattaa iskeä joku peittohäkin päälle, kun on nukkuma-aika, niin linnut hiljenee ja menee nukkumaan. Myös pimennysverhot kannattaa hommata, että linnut ei kesäsin huuda keskellä yötä, kun on aina valosaa. Tässä näin mä herättelen mun lintuja 8:00 aamulla. Sitten lintujen vesipullo kuuluu pestä ja sinne kuuluu vaihtaa vedet joka päivä. Tää on onneksi tosi nopeeta ja helppoa. Sitten seuraavaksi linnuille kuuluu antaa siemeniä. Tässä mä pesen lintujen kuppia, koska joku oli kakannut sinne. Linnuilla kuuluu kanssa olla joka päivä saatavilla vihanneksia. Tässä on muutamia asioita, joista mun linnut pitää. Ensimmäisenä on tietenkin lintujen kestolempparit, eli salaatti ja omena. Omenasta, kuten monesta muustakin kasvista, kuuluu poistaa siemenet ennen kuin niitä annetaan linnuille syötäväksi. Koska tiesittekö, että omenoiden siemenissä on jotain nimeltä amygdalin, jonka ihmiskeho muuttaa syöniidiksi, kun sen syö. Mä tiedän, että toi kuulostaa tosi random, mutta ainakin mun kaikkien googlettelujen mukaan se on totta. Tosin sun pitäisi pureskella noin 200 omenan siementä yhteen menoon ennen kuin sä kuolisit. Mun linnuille kelpaa myös banaanit, paprikat ja kurkku. Sitten lintujen häkin pohjalle kannattaa pistää joku sanomalehti, joka internetin mukaan pitäisi vaihtaa kerran viikossa. Mutta mä yleensä vaihdan sen ainakin joka toinen päivä, ettei häkin pohjalle tippuneet ruuanpalaset rupee haisemaan. Tässä on myös tärkeää muistaa poistaa sanomalehdestä niitit, koska linnut tykkää silputa sitä sanomalehteä ja tulisi varmaan aika ikävää jälkeen, jos joku niistä puras sitä. Ja sitten viimeisimpänä lintuja kuuluisi lennättää paljon sun huoneessa. Tässä pitää muistaa laittaa verhot kiinni, ettei linnut lennä ikkunaa päin, ja vahtia, ettei linnut esimerkiksi syö sähköjohtoja tai satuta itseensä johonkin terävään esineeseen. Sitten linnut heittelee aika paljon siemeniä häkin ympärille, joten ne kannattaa siivota pois vaikka kerran päivässä. Ja siinä oli suurin piirtein kaikki, mitä lintujen jokapäiväiseen hoitoon kuuluu. Vaikka tää kuulostaakin aika monelta työvaiheelta, oikeasti tän hoitaa joka aamu siinä ajassa, missä kahvi tippuu. Sitten me päästään tämän videon Q&A-osuuden pariin, eli mä nopeasti vastaan muutamaan kaija-aiheiseen kysymykseen, mitä te olette lähettänyt mulle Instagramissa. Jos Niilo22 olisi papukaija, niin olisiko se sun kaijojen kanssa kavereita? Toton kaveri se olisi varmasti, koska Toto on kaikkien kaveri, mut Ykä on ihan perseestä, joten se ei olisi varmaan Ykän kaveri. Osaaks noi puhuu jotain? No tää on semmonen hauska lintulaji, että noi kai voi oppia jonkun sanan tai pari, mut ne ei aina oppi puhumaan silleen niin kuin ihmisten sanoja, mut sit toisaalta kun sä keskustelet niille, niin ne kyllä silleen niin kuin vastaa piippaamalla sulle. Et ne niin kuin puhuu takaisin, mutta ei ihmisten sanoilla. Moi Hökäle. Mitä sinulle kuuluu? Monta lintua sul on? Mulla on nyt 5 papukaijaa, joista mä pidän 3 ja 2 menee myyntiin. Ne on noi vauvat. Ne olis nyt niin kuin just luovutusiässä. Et jos haluat ostaa retardin, niin tuu ostaa retardi. Onko siemenet hyviä? No meitsi testaa nopee. Tää ei taida olla siementä, näyttää enemmän pähkinältä. Tää nyt vähän kusi tähän nyt jo välittömästi, mutta testataan. Tää on pähkinä, mut pähkinät on hyviä. Siemenistä en tiedä. Onko noista mitään hyötyä? No en mä tiedä, on niitä ainakin hauska kattoo. Ja mä tiedä, onko mistään lemmikkieläimestä mitään muuta hyötyä kuin, että niitä on hauska seurata. Tai no tietty koirat kyllä vois pistää tekee jotain duunia. Mut esim. Kissat ei kyllä oikeesti tee mitään muuta kuin tiputtaa tavaroita. Mä muuten just tajusin, että ne linnut kaato mun. Mulla oli niin kun, tässä tulee ES-hylly. Ja ne on kaatanut mun ES ja tiputtanut. Koska ne tykkää tiputella tavaroita kanssa. Ne on vähän niin kuin lentäviä kissoja. Mikä noista on vähiten vammaisin? Mä sanoisin, että varmaan Toto toi vihreä, koska Hökäle on aika kehari. Ykä on kanssa hyvin tyhmä. Se aina paskoo kaikki paikat. Ja vauvalinnut on vaan vauvalintuja, että ne oikeastaan vaan nafkaa koko päivä. Tätä kysytään paljon, eli huutaako ne linnut yöllä? Kato, se homman nimihan on se, että niin kuin monet muut eläimet, linnut nukkuu öisin. Kun näiltä pistää valot pois, niin ne hiljenee ja menee nukkumaan. Oikeastaan kunhan pistää vaan yöllä valot pois, niin pystyy nukkumaan aika hyvin.
hyvin. Tuleeko paskaa paljon linnuista? No, nämä linnut paskantaa, olikohan se kerran 40 minuutissa vai 15 tai jotain semmoista, mutta semmi usein ne paskantaa, täytyy kyllä sanoa. Paska on paskin puoli linnuissa. Onko linnut vähärasvaisia proteiinipitoisia? Mä luulen, että noin painaa semmoset 50-60 grammaa kappale, ei niistä nyt ihan järkyttävän paljon lihaa saa irti. Miten erotat kaijat toisistaan? No se on vähän niin kuin, jos sä näet kaksoset ekaa kertaa, niin sä et osaa erottaa niitä, mutta sit kun sä oot jonkin aikaa niiden kanssa, niin sä opit tunnistaa ne toisistaan. Tai tiedättekö, kun teillä on se kaksi kaveria, jotka kuulosti joskus kypessä ihan samalta, mutta nykyään ne kuulostaa erilaiselta, koska sä oot oppinut tuntea niiden äänet. Niin se on vähän sama kaikkien lemmikkien kanssa, että kyllä ne näyttää erilaiselta, mutta siinä menee vaan sit hetken aikaa, että sä opit tunnistaan, mikä niistä on eri kuin toinen. Paljonko tommonen lintu maksaa? Mulle noi ei ole maksanut paljon, koska Toto ja Ykä on kummatkin pelastuslintuja, jotka on pelastettu. Mutta yleensä kai semmonen satasen kappale, mutta huomattavasti enemmän siinä sitten maksaa häkki ja ruokakupit ja semmoset. Sitä kanssa kysytään paljon, että mistä tämmösiä kaijoja saa ostettua? No ensinnäkin näitä löytyy aika paljon lemmikkiliikkeistä. Tori.fi, sieltä löytyy aika paljon lemmikkejä. En tiedä, tiesittekö, että Torissa myydään eläimiä. Ja sitten Facebook saa jotain kaijulifoorumeita ja jotain linturyhmiä, missä myydään kanssa lintuja. Onko kaijat helppoja eläimiä hoitaa? No mä sanoisin, että silleen verrattuna kissoihin ja koiriin, niin nää on aika semihelppoja. Et ei näille oikein tarvitse tehdä mitään muuta kuin antaa ruokaa ja siivota häkkiä, sitten ne hoitaa kaiken lopun itse. Tosiaan, tää video oli tässä. Muista tilaa kanava tai sulle tulee kiveskiertymä huomenna.